Tervehdys! Pelargoonit aika tuttui monelle perinteisin huonekasvein. Jos ei mistään muualta, niin mummo ikkunalaudalta. Ja aikoinaan nämä ensi kuulu kurjenpolvien kanssa samaa Geranium-sukuun, kunnes sitten ne siirrettiin omaan Pelargonium-sukuunsa, mikä kyllä käy ihan järkeä, kun näiden kemiaakin katsotaan. Silmiinpistävin näiden pelargonioiden kemiassa on se, että ne voidaan tanniinikoostumukselta jakaa 3 eri ryhmää. Kurjenpolvimaisia, herukkamaisia ja vaahteramaisia. Ja nyt sinua varmaan rupesi arveluttaa, että millainen nämä eri tanniiniryhmät vaikuttaa vaikka näiden kasvien kykyyn puolustautua hyönteisiä vastaan. Sä oot ehkä huomannut omissa pelargonioissa jotain eroa, että miten ne kestää tuholaisia. Tutustutaan näistä ryhmistä 2 nyt näissä pelargonia-videoissa ja 3 sitten kurjenpolvien yhteydessä. Ja ensimmäisen katsotaan Pelargonium red pandoraa, mikä myös tulppaani pelargonina tunnetaan, ja sitten Pelargonium moorbackaa, mikä on kaikkien ruotsalaisten suosikki pelargoni. Näiden molempien lajien kukkia ja lehtiä kun katsotaan, niin ne on vähän niin kuin samasta puusta veistettyjä. Eli niitä dominoi lukuisat erilaiset gallotanniinit. Ja tässä yksi niiden rakenneesimerkkin dekagallo eli glukoosi. Nähdään keskellä glukoosiyksikkö, vähän niin kuin tämä nyrkki, ja siinä kiinni 5x2 taipuisaa galloiryhmää, fenolisia ryhmiä. Ja nimenomaan se taipuisat on vähän niin kuin sormia, taipuisen rakenne, mikä tällaisilla tannineilla on, saa ne hanakasti tarttumaan kiinni proteiineihin, saostamaan kasviproteiinit, jolloin ei ole enää hyönteisten saatavilla, jolloin näistä tulee vähemmän ravinteikkaita myöskin hyönteisille näistä gallotanniinin sisältävistä kasvilajeista. Ja suomalaisen luontoon kun mennään, niin nimenomaan metsävaahterasta löytyy sitten näitä gallotanniineita, ja siitä mä olenkin sitten antanut tämän nimityksen vaahteramainen pelargoni. Kemiamittarit kun katsotaan, niin huomataan tästä red pandorasta, että antioksidantitasot on aivan tapissa, hapettuvia yhdisteitä juuri ollenkaan, tanniineja totta kai kohtuullinen määrä. Ja tämän moorbackan mittareja kun katsotaan, niin aika tavalla samankaltainen, mutta huomataan, että etenkin näiden kukkien ansiosta niin tanniinitasot on paljon korkeammalla kuin red pandoras, eli moorbackan gallotanniinipitoisuudet on huomattavasti suuremmat. Lopuksi hei taas kemiallisia evoluutiopisteet tämmöisille vaahteramaisille pelargoneille, niin nimenomaan näiden tanniinien ansiosta, gallotanniinien ansiosta 2/5 voidaan antaa, eli gallotanniinit ei vielä kovin vaativia ole biosynteettisesti valmistaa. Myöhemmin mennään katsomaan labravideoissa, että millainen tämmöinen määritys tehdään laboratoriossa, että mihin ryhmään nämä kuuluu. Ja jos se on arveluttamaan omissa pelargonioissa, että kuuluuko ne red pandoran ja moorbackan kaltaisiin vaahteramaisiin pelargoneihin, niin ole ihmeessä yhteydessä. Moikka, nähdään!